Siis mä valmentajana tavallaan miettinyt tätä asiaa, koska mulla on aina itse ollut hyvin selkeä se toimintamalli. Et mä en ole kaikissa asioissa lahjakas, mutta mulla on tietyt asiat, mitkä mulla on aina ollut, että jos mä johonkin ryhdyn, niin sitten se tehdään. Että ei jätetä sitä kesken, ettei ole tyyli jalkapoikki. Ja sitten mulla on aina ollut taipumus ajatella positiivisesti, että vaikka mä en välttämättä aina luottaisi itseeni, niin mulla on silti ollut hyvin vahva ajatusmaailma, että tässä voi jotenkin kuitenkin mennä asiat hyvin. Mä en tiedä välttämättä edes miten. Ja se on niin kuin ehkä ollut tässä, kun mä rupesin miettimään niitä kysymyksiä, niin se oli mulle itselle vähän semmoinen, että no en mä nyt ole kyllä aina ollut varma, että mä oon nyt kovin ottelija tai sitä tai tätä. Mutta sitten mä tajusin, että mä oon aina ollut varma siitä, että kun mä menen siihen tilanteeseen, niin ekanakin mä menen siihen, mä en jätä sitä hommaa kesken ja kun mä menen siihen, niin tässä tulee jotenkin hyvin käymään. Et mä en ole ikinä pelännyt sitä tavallaan. Totta kai mä oon pelännyt, että mut tyrmätään ja mut on tyrmättykin ja, tai että mä häviin tai sitä tai tätä tai loukkaannun. Kaikkia pelkoja, mutta se, että mä oon jotenkin aina uskonut, että mä pystyn tämän homman hanskaan. Että tää on se, mitä varten mä oon treenannut. Ja niin kuin mä en ikinä ajatellut siinä, että tää tulee menee huonosti, tää ei pääty hyvin. Mä oon jotenkin aina päätynyt ajattelemaan se, että mä en tiedä miten, mutta jotenkin tää menee hyvin. Ja se oli mulle itselle oivallus tämän kyselyn kautta, että hei hetkone, että joo, että se on niin kuin mulla aina ollut siellä mukana. Et mä en ole itse kokenut, että mä olisin jotenkin henkisesti vahva tai erityisesti jotenkin sillä osa-alueella loistasin, mutta sitten mä huomasin, että joo, että kyllä siellä löytyy tämmöisiä tekijöitä ainakin omalla kohdalla. Ja kun valmentajana on sitä viestiä yrittänyt laittaa eteenpäin, niin mä en ole välttämättä ymmärtänyt, että kaikilla ei ole samoja lähtökohtia. Että se, että sä pääset siihen, että okei, no niin, nyt on matsi sovittu ja nyt se homma hoidetaan, että sitä ei tehdä muutoksia siihen. Niin se ei välttämättä ole kaikilla sama se ajatusmaailma, että se pitää oppia. Ja sitten kun sä oot lyönyt sen ajatuksen lukkoon, että no niin, että nyt ei voida enää peruuttaa, että vaikka niin kun siellä olisi tappaja vastassa, niin silti mennään sinne. Ja kun sä oot päässyt siitä ajatusmaailmasta yli, niin sit sä pystyt keskittyä seuraaviin asioihin. Ja et mikä on se positiivisen, negatiivisen balanssi, niin mä luulen, että se on myös semmoinen, että mikä on hyvin, hyvin tärkeää löytää itsestään, että jos haluat pärjätä. Oliko tässä jotain muut, mikä sulla niinku jäisi erityisesti mieleen tuosta? Niistä kysymyspatterista vai ylipäätään Niin tästä? kuin näistä tuloksista ja niin kuin, tai mikä sulle itselle heräsi siitä ajatuksia? Joo, siis sanotaan, että kyllä siinä niin kuin, sanotaan, että poikkeuksetta kaverit, no lähes poikkeuksetta, eli teikäläinen oli se, joka oli vähän erilainen kuin muut, mutta poikkeuksetta niin kuin kaikilla oli tosi kovat niin kuin pisteet itseluottamuksesta. Eli niin kuin, että se on niin kuin se kaiken A ja O, että jos et sä luota siihen omaan tekemiseen, niin sitten sä oot vähän niin kuin käsijarru päällä. Sitten voi tulla kaiken maailman jäätymisiä sun muita, tiedätkö, just sillä hetkellä, kun sulla on tavallaan niin kuin ehkä se uran tärkein matsi. Sä oot voinut siihen asti porskuttaa ihan täysillä, mutta sitten tulee niin kuin, jostakin hiipii taas ne väärät ajatukset mieleen ja sitten sä jäädyt täysin siinä tilanteessa, kun sun pitäisi olla parhaimmillaan. Niin kaikkia tämmöisiä vastaan niin kuin pitäisi niin kuin löytyä kaikki lääkkeet, että millä niin kuin niitä pystyy estämään tai ainakin niin kuin lieventämään niitä oireita. Et se on niin kuin, tietenkään mikään ei tapahdu sormia napsauttamalla ja Pahus. kaikki riippuu siitä asenteesta ja asenne on kumminkin, se on tapa ajatella. Joo, tosiaan niin kuin, mulla ei ole toi itseluottamus ollut ikinä sillä tasolla, niin kuin, että se pitäisi huippu-urheilijalla olla. Mä oon itsekin tiedostanut tämän asian. Ja se on varmasti vaikuttanut siihen, että
miten mun ura on edennyt tai miten on päässyt tietylle tasolle ja missä kohtaa on ruvennut haaste tulemaan, mutta se, että se mikä mulla on ollut aina vahva, niin on se keskittymiskyky. Et siinä kohtaa, kun mä oon siellä kehässä, että mitä tahansa pelkoja, mitä tahansa niin kun epäluottamusta ja epävarmuutta mulla on ollut, niin siinä vaiheessa, kun se kongi kilahtaa ja matsi lähtee käyntiin, niin sen jälkeen mä oon täysin vaan fokusoitunut siihen tekemiseen. Ja mä oon pystynyt sen saman fokuksen pitämään siellä treenisalilla pääsääntöisesti. Et ehkä se on sellainen ominaisuus, mikä kanssa on tärkeä siinä pitkässä juoksussa, että sä oikeasti vaan keskityt. Ei käydä tuolla kaiken maailman crossfitissä ja zumbassa ja vaparitreeneissä ja sitä ja tätä, vaan keskitytään siihen juttuun ja tuodaan se keskittyminen sinne matsiin mukaan. Ja totta kai niin kuin positiivisella mielellä se on pitkän työn tulosta, että susta tulee oikeasti mestari, joka on voittanut sen mestaruuteensa kovien vastuksien yli. Et se on sellainen asia, että mihin alusta alkaen, kun sä tiedät, että mä haluan otella, niin sun pitäisi pystyä löytämään itsestäsi se ajatus, että mä oon menossa tonne, mä oon menossa ottelemaan Sanchaita tai Buakavia tai vastaan jossain vaiheessa, että se tulee siellä vastaan. Tai kuka ikinä se sun painosarjassa onkin se kova nimi sillä hetkellä. Et sun pitäisi tavallaan siinä sun hommassa tähdätä niin pitkälle jo heti sieltä alkumetreiltä. Joo, ja yksi tärkeä juttuhan sen tavallaan niin kuin sen henkisen vahvuuden kehittämisessä niin on nimenomaan just se tavoitteiden asettelu. Että sä osaat asettaa sen tavoitteen sille tasolle aina vaihe vaiheelta, että sä joudut tekemään duunia sen eteen kovastikin, mutta sä uskot kumminkin, että sä saavutat sen. Ja jos se tavoite nostetaan heti liian ylös, niin sä tiedät jo etukäteen, että ei musta ole tuo. Niin silloin sä et pysty niinku suoriutumaankaan parhaalla tavallaan sillä optimaalisella tasolla. Ja sitten taas, jos se asetetaan liian alas, niin sit sä tiedät, että sä pystyt tekemään sen vähän niinku vasemmalla kädellä, jolloin se ei taas vie sua eteenpäin urheilijan. Joo. Että sen takia niinku se tavoitteiden asettelu on niinku tosi tärkeää, että kova duuni ja sitä kautta niinku usko herää siihen, että mä oikeasti saavutan sen. Niin se on niinku tärkeä juttu kans. No, mä oon täysin samaa mieltä, että tosiaan sul pitää olla nykytilanteeseen sopivia tavoitteita, jotka vie sua eteenpäin. Tavoitteet pitää olla sellaisia, että ne on mahdollista saavuttaa, mutta että toisaalta ne pitää olla sellaisia, että ne haastaa sut, että sä et jää mukavuusalueelle. Et pitää olla lyhyen tähtäimen tavoitteita. Ja sitten pitää olla pitkän tähtäimen tavoitteita, mihinkä ne useammat lyhyen tähtäimen tavoitteet sua kuljettaa. Ja ne muuttuu siinä matkalla koko ajan. Ei niistä tarvitse ottaa stressiä, että ei sun tarvii mitään kiveä kirjoittaa. Mutta että sulla on joku selkeä mielikuva siihen hetkeen, mitä sä oot hakemassa. Ja sitten kun asiat muuttuu, niin sitten päivitetään. Ja joo. No siinä tuli mun mielestä aika paljon asiaa. Onko tässä niin kuin, miten sä tiivistäisit tämän, mitä sulle jäi niin kuin itselle tuosta tärkeimpinä? Tai mitä me tässä ollaan jo käyty läpi niin, että miten sä tiivistäisit tämän? No kyllä, se varmaan on niin kuin kaikista tärkein, että sun pitää pystyä blokkaamaan ne negatiiviset ja kyseenalaistavat ajatukset pois ja keskittyä tavallaan niihin positiivisiin asioihin itsestäsi, että sä uskot, että sä oot hyvä. Ja sä uskot, että susta tulee vielä parempi, kun sä treenaat. Ja ajattelet vaan, niin kuin, luotat itteesi ja ajattelet itsestäsi hyvää. Se on niin kuin, kaiken A ja O. Että vaan sillä tavalla susta voi oikeasti tulla hyvä. Ja sitten taas, jos sä rupeat kyseenalaistamaan, päästät ne kyseenalaistavat ajatukset tavallaan valtavirta-ajatuksiksi, niin sit sieltä on vaikea päästä pois. Eli toisin sanoen,
Think positive ja Muay Thai. Näin on. Hei, kiitos Pekka. Tää oli tarinoita kehän ääreltä. Muay Thai. Antero Hynynen ja Pekka Österberg, kiitämme. Kiitos.